Okei, tervetuloa sitten YouTubeen välityksestä tänne Kokkolan kaupunkitalolle. Se, miksi me ollaan täällä, niin Kokkolan kaupunki on otteluisäntänä seuraavassa matsissa Kajan ja vastaa sunnuntaina. Halutaan olla täällä esillä ja saadaan olla täällä hyvässä ympäristössä. Ja meillä on täällä tänään paikalla KPV-edustuksesta niin Ihoni Bright, welcome. Timo Rauhala, tervetuloa ja Niko valmennuksesta, tervetuloa. Ja ei mitään, käydään vähän läpi Opsi-peliä, mikä oli viimeksi, ja sitten katsotaan katseet tuonne sunnuntaille ja katsotaan vähän sitä ja kuullaan pojilta mietteitä siitä. First, Timo, last week match against Ops, you made two goals and game ended 3-3 draw. Your thoughts of the game? Yeah, it was a nice game and we nearly won the game. And I think it's a good match and we played better in the second half. I think if we started the game how we started the second half, we would have won them. Yeah, in the first half, I think we respected them too much and gave them too much chance to play. But in the second half, they were the one playing long balls and we were the one keeping the ball. So I think it's a good game. It's a lesson. So next time when we meet them again, we're going to approach them with no respect and just go for the 3 points right from the beginning instead of waiting for them. Yeah. Yes, you had some injuries early this season, but now you have got more games and also scored 5 goals. How do you feel now? You say I got injured in the early season. I got injured in Sweden and came back again and got injured again and missed some games, which I'm not happy that I want to play as much as I can and miss some game because of injury, because of that. But now I'm getting better. I'm like 70%. I'm still not 100% because I know I can do better if I'm 100%. So it's just step by step. Yes. How you enjoyed your life in Kokkola, this city and in KPV team? Yeah, it's a lovely place. You know, the president, Matti, has been great. The technique, Nico, and the coach, everybody, the teammate, it has been really welcome, really. It really feels different. I feel at home. I've been in South America for like many years. You don't really get this harmony. And I was in Ives also some teams in Finland. So I don't get really this harmony I got here in KPV. So I think everything is okay. Everybody is like, no problem. Yes. Okay, next Sunday you will play against AC Kajan, top team of your group. What are you expecting for match? 3 points. How you get it? Yeah, we get it. That is the kind of game we want. We want to show how good we are against a top team. You know, they have like some, I have like two friends I know that playing there. I have like 4 Nigerians there. Yeah, it will be an interesting game, but we are up for it. It's 3 points. We are going to approach the game just like every other game. No fear. We need 3 points in every game we play. Yes. It's also first game, home game in natural grass. It is better. Yeah, it's lovely. For like all my life, I've been playing in natural grass. It is the first time, maybe last year was the first time I started playing in synthetic in Holland, when I was in Holland, before I came to Finland and I was playing in synthetic. So all my life I've been playing in grass, so it will be lovely to go back there. Okay, yes. Thanks, Iman. Good luck for all Sunday. Right. Thank you. Yes, Tinke, niin kävit tuossa jo aikaisemmin nopeasti KPV-TV-haastattelussa, mutta mitäs kuuluu muuta ja miten elämä Kokkolassa KPV:n parissa maistuu, tai miltä? No kiitos, ihan hyvältä, että ei mitään, tässä saa keskittyä siihen, mistä eniten tykkää, että treenaamiseen ja yritän sitä kautta kehittyä pelaajana ja olen kyllä viihtynyt täällä, ei ole mitään valittamista. Jees, sä oot puolustanut, joutunut kovalle tulilinjalle, talvi, aika vähän maaleja, nyt isoita joukkoita kapissa vastassa, nyt jostakin syystä viimeiset pelit, niin paljon mennyt maaleja. En väitä, että se on pelkästään puolustajien vika, mutta pistä omasta näkökulmasta, mistä se johtuu? No siihen me ollaan mietitty tässä nyt lääkkeitä, että liikaa on mennyt, että ehkä se on se meidän kenttätasapaino vähän katoaa sitten, kun me lähdetään hyökkäämään välillä liian innokkaasti. Ja sitten ehkä me ei olla oltu ihan riittävän nöyriä siellä puolustuspäästä.
pitää terävämmin voittaa kaksinkamppailut siellä ja pitää se pakka vähän tiiviimpänä. Ja talvella oli tosiaan, mä kanssa yksi kertossa mietin, että talvella ei päästetty niin paljon maaleja, että silloin se oli tiiviimpää, mutta tietysti joukkueetkin on nyt tota noin, paremmin organisoitu ja pelaa meitä vastaan. Että, mutta kyllä mä uskon, että siihen löytyy lääkkeet. Ei me varmaan ihan joka pelissä voida sitä 3 maalia ottaa omiin, että tulee vähän liian pitkä kausi sitten. Mun mielestä sä olet ensimmäinen, ketä kärsi pelikellon KPV:stä, niin onko sä korttiherkkä pakki? No nyt on pakko myöntää, että mä viimeiset 2 kautta mä oon ollut korttiherkkä, sitä ennen mä en ole ollut, että nyt niitä on tullut, että pitää vähän yrittää rauhoittua sitten, ainakin semmoiset turhat varoitukset pitäisi saada pois. Että tietysti toi on vähän huono, kun noi kupimatsista periytyy ne kortit tähän, että me pelattiin kuitenkin 4 peliä siellä ja että siellä tuli 2 korttia, mutta joo, pitäisi vähän yrittää. Ei tarvitse tehdä loppukaudesta tehdä joka toista matsia huilata. Jes, okei, tuo AC Kajaani sunnuntaina ja paljon puhuttu, että teidän lohko on kovaa ja tulee nyt yksi kärkijoukkueesta, yksi niinku suosikeista kanssa vastaan, niin minkälainen jengi onko pelannut aikaisemmin heitä vastaan, on ollut ykkösessäkin aikaisemmin, tiedätkö, onko tuttuja? Joo, silloin kun me oltiin ykkösessä 2013, niin silloin pelattiin viimeksi, tai on pelannut viimeksi niitä vastaan, että varmaan on porukka vaihtunut aika paljon, että en ole koskaan kauhean tarkalla silmällä seurannut sitä Kajaanin touhua, että en sinänsä tiedä, siellä on hyviä pelaajia ja hyviä yksilöitä ja nopeita jätkiä ainakin hyökkäyspäässä, että ja sitten valmentaja on semmoinen, joka varmaan on laittanut ne ainakin juoksemaan, että uskoisin, että tulee hyvin organisoitu ja semmoinen nopea vastahyökkäysjoukkue ainakin, että se nähdään sitten sunnuntaina. Mutta varmaan tuo, niin kuin Ima sanoi, niin 3 pistettä ainoa, mikä tyydyttää. Joo, totta kai. Joka pelistä se on ainut, mikä meitä tyydyttää. Että tavoitteet on siellä, missä on, ja 3 pistettä joka matsista, sitä lähdetään hakemaan. Jes, miten itse fiilistelle, kun nyt ruvetaan kotimatseja pelaamaan Luonnonnurmella, onko se parempi tapa, sanoa ihan rehellisesti? No kyllähän se on futi, se on nurmipeli, kyllä se vaan niin on, että kyllä se aina pieni ekstra latauksen tuo siihen, että pääsee oikealle nurtsille, niin mukava päästä tuonne legendaariselle keskuskentälle nyt ekaa kertaa sitten kotijoukkueen väreissä. Jes, ei mitään, kiitos Tinkä ja tsemppiä sunnuntaille. Niko, tuohon alkuun, niin ei liity teidän otteisiin, mutta KPV keräs yli 200 nuorta pelaajaa lasta tuommoiseen jalkapallokouluun, junioria, sekä nyt mulla on ruvettu edustuksen peleissä esittelemään junioreita, niin varmaan nuo on ihan kiva katsoa valmentajan näkökulmasta nuo, että siellä junnut toiminta aktiivista ja tulevaisuus on vähän niin kuin turvattu. No joo, kyllähän se on mahtava homma, että noin paljon innokkaita tuli ja aloitti ja osa vaan jatko tuohon meidän jalkapallokouluun, mikä on ympäri vuoden pyörinyt. Nyt kun nämä saatiin innostua tähän, niin isoin työ on siinä, saa ne pysyä mukana ja saa niille tarpeeksi laadukasta ohjausta ja hauskaa leikkimielistä vielä alkuvaiheessa, mutta sitten siinä vaiheessa, kun siirrytään pelit niin sanotusti kovenee, niin taata niille se laadukas toiminta ja laadukas valmennus, olosuhteet ja kaikki, että saa jatkossakin niitä jalostettua ja saa vanhempi ikäluokkia ihan edustukseen pelaajia niistä. Tuossa mä kysyin Imalta ja Tinkiltä tuon OPSI-peli fiiliksiä siitä, miksi siellä päästiin 3 maalia ja muuta. Pistä saa hyvät ja huonot puolet sitä pelistä nopeasti nippuun valmentajan näkökulmasta. Ei niitä pelillisiä ominaisuuksia enemmän, että ei mitään asennehöpöitystä tai muuta, vaan semmoisia pointteja. No, tultiin peliin hyvin, päästiin johtoon, oli paikat 2-0 heti sen avausmaalin jälkeen. Sitten vastustaja pääsi vähän ennen taukoa rokottaa siinä. Siinä vähän aukesi meidän puolustus. Tosi hyvä ratkaisukin hyökkääjältä, nopea ratkaisu ja hyvä viimeistely, ettei voi ottaa siltä hyökkäältäkään mitään pois siitä, mutta turhaa päästettiin kaveri mukaan. Toka jakso lähti, päästiin taas johtoon. Sen jälkeen, oliko toinen maali, oli semmoinen Suomi-Unkarin maali, että se kimpoili. Liuuttiin varmaan 3 kertaa siihen ja tilanne taisi olla meidän päästä, meillä oli 7 jätkiä, niillä 3 ja loppuviimeinen liuku kimposi vastustajan jalasta meidän maaliin. Et tavallaan onnekas maali, mutta kaikki lasketaan ja sen jälkeen OPSI sai pikku hengen siinä päälle. 3. maali jälleen
pikkusen oltiin ehkä hajallaan, mutta hyvä viimeistely Oulun keskikenttäpelaajalla siinä pääsi kääntyä ja nopea viimeistely, kova laukaus, niin hyvin tehty maali sinänsä, mutta olisi ollut estettävissä. Ei mitään, pojat käänsi siitä kurssia ja tulen takaisin peliin ja sitten sieltä Davda värkkäsi meille tilanteen oikeastaan vähän niin kuin tyhjästä sivurajan heitosta. Siitä pani muutaman kaverin nippuun ja pelasi maalille. Ima pani pallon sisään ja peli 3-3 ja sen jälkeen ruvettiinkin vähän viimeinen 10 minuuttia molemmat kattelee, että jääkö tässä tasuriin vai tuleeko tässä, aukeeko tässä vähän niin kuin vahingossa paikkoja. Et siinä pikkusen ehkä se voiton hakeminen pikkusen tyyntyi siinä loppua kohti, että molemmille ehkä sitten kolme maalia tehnyt molemmat, niin oli ehkä tyytyväisiä siihen pisteeseen sitten loppuviimein. Kyllä, mutta hyökkäyspäässä kulkee ja Opsikai, mikä ihan surkea vastuus on, että varmasti voi olla tyytyväntä pisteitä tulee, mutta pistä vielä nopeasti muutama sanalla, miten kaatuu Kajaani sunnuntaina. Ei ratkaise vielä mitään, on tärkeät pisteet, hei, kova joukko. No joo, samat kolme pistettä on taas jaossa, mikä joka ottelussa, että nyt se on semmoinen ottelu, missä mitä monet kutsuu kuuden pisteen otteluksi, että kun lähdetään samoista pisteistä liikkeelle tälle kierrokselle, niin sinänsä sen merkitys kasvaa pikkusen enemmän. Eli kotona pelataan, ei mitään, ei ole aikomus, että kotona kellekään annetaan pisteitä tai hävitään. Että kyllä me lähdetään kolme pistettä hoitaa siitä kotia. Ja varmasti joutaa miettiä pikkusen vastustajaa, koittaa pikkusen niiden vahvuuksia, päästä kiertämään siitä, ettei ajeta ainakaan mihinkään miinoihin. Sitten omilla vahvuuksilla ihan. Nyt on hyvällä itseluottamuksella onnistumisia jätkillä alla, niin en mä näe mitään syytä, etteikö me taas tehtäisi maaleja. Mutta tärkeä on se, että miten meidän oma peli, sit puolustuspeli siinä toimii. Pojat tuossa fiilistelivät, että pääsee pelaamaan siihen luonnonurmelle. Oletko käynyt katsomaan, missä kunnossa ja vaikuttaako peliin mitenkään? No ei ole vielä käyty katsoa, että mitä tuosta viime sunnuntain pelistä, mikä oli siellä sillä kentällä ensimmäinen peli, niin kuulin, että pikkusen kova oli, että pallo pikkusen pomppi, mutta ei se ole ongelma, se on sama molemmille ja Kajaani pelaa pääsääntöisesti aina tekonurmella, että kyllä meidän pitää sitä ottaa kotikentästä ja alustasta etu ja hyöty itselle. Jes, kiitos Niko ja ei mitään, 7.6. 18.30 keskuskentällä avauspeli KPV AC Kajaani. Tervetuloa katsomaan laatufutista tarjolla. Kiitos.